Siellä yksi metto nökkyili. Tulin tuosta tuon rämien läpi, niin sitä lähti koppelo ja toinenkin metto. No nyt löytyi tältä rämien keskeltä taas yksi metto. Tiedä sitten onko tämä jompikumpi niistä kahdesta vai onko tämä kolmas. Tuossa 100 metrin päässä. Täällä pitää tammikuussa tulla pyörittää. Siellä olisi 2 metsua. Olin vielä jatkamassa tässä tuonne tietopaikalle. Muuten vaan pysähdyin tässä matkalla kiikaroon. Katsoin tuosta noiden 2 harmaan käkkärän välistä, että kyllä on tuolla lintu. Ja alkaa kameralla zoomailla, niin on jopa 2. Ja on sama lähtenyt noita sitten yrittämään tuossa. Metän reunaa pitkin pääsee aika hyvin tuonne hollille. Mahdollisimman lähelle tietenkin. Saapahan nähdä. Nyt on tullut sen vaan reilu puoli kilometriä tänne. Metot on tuossa. Menee tälleen tuo kaista tuossa, niin ne on sen takana. Sen takana menee pikkuinen aukiampi pätkä, niin heti siinä reunapuissa. Eli tuohon 100 metrin päähän hivuttaudun ja siitä ne pitäisi olla hyvällä hollilla. Alle 200 metrin päähän ihan reilusti. 243 metriä. Siltikin noin. Se olikin paljon lähempänä ne puut, mihin se aluksi mittasi matkaa. Ehkä se alkoi yrittää vielä vähän matkaa. Voisi sitä tietenkin tästäkin ampua. Mieluiten sitä varmen päälle ottaa. Pikkusen lähemmäs vielä. Jos ne sitten lähtee, ne lähtee. Vähän on tuossa käkkärää suojana. Kokeillaanpa.
Kyllä se sieltä alas tuli. Toinen mehto lenti tuonne vähän matkan päähän istuskelle. Antaa sen jää kasvamaan. Siinäpä nää lihakoumassa metot. Tasaan 200 metrin pääsi. Siitä laukaus. Metto on tuolla. Olihan tässäkin tosiaan useampi metto. Tuossa tuli mettäsaarekkeelle, missä yksi metto lähti. Takana istuu. Ei raski ampua enemmän. Se tuo yksi varmaan piisaa. Vaikka tuossakin 5 mettoa oli, niin olokompa. Tässä tuli vähän uutta aluetta kattelemaan. Helvetin hyvän näköistä. Mestaa täällä. Tuossa aiemmin rymähti metto. Olisiko joku 0,5 kilometrin päästä tuolta. En oikein kuullut, että mihin päin se lähti. Nytten tulin tähän rämiälle tuolta suolta. Huomasin, että tuolla istuu yksi metto. Missä se on tuolla? Tuolla istuu. En tiedä, onko samaa mikä se rymähti. Tästä ihan kyllä tästä yltäisi ampumaan ihan hyvin. Jonkun verran vaan sitten kun menee makkuilteen. Noita mäntyjä tuossa eessä. Tämä katsella vähän, että saako siihen väliä mistä voi ampua. Tosi hankala paikka. Tuolla pikkunen rako, mistä se metto näkyy tuolta. Tuosta ravusta näkyy metto. Ja olisi hyvällä hollilla, mutta ei pysty makkulta ampumaan mitenkään. No niin, tässä olisi 50 kilometriä hietty sitä ensimmäisestä tilanteesta. Tuossa vähän aikaa sitten oli teeren kieppoja, mutta ei lintuja eikö ole kyllä näkynyt. Nyt huomasin sitten, mitähän tästä olisi melkein kilometri tuonne. Siellä on mettä. Aika harmillista
aktiivisesti tuolla metää sisänsä. Voi olla vähän hankala kyllä lähestyä. Hörpötä teet ja lähteä sitten kokeilemaan. Oli 2 mettua. Pitkään lähestyin tätä toista. Teeriäkin lähti tuossa välillä ja justiinsa oli alkamassa ampumaan niitä. Hiepistä lähtivät ja nousivat tuohon reunapuihin tonne. Pikkusen tuli eteenpäin, sitten huomasin, että ei saakeli, että se toinen metto istuki tuolla. Minä olin jo varma, että se on lähtenyt pois. Pitkän matkaa tullut tätä reunaa, mutta se olikin vähän eteenpäin vielä, mitä se näytti tuolta kauempaa. Tuossa istui ihan loppuun kalu tuossa latvuksessa. 173 metriä oli se matka. Hyvin ainakin pöllähti. Juu. Vähän repasi tuota keula. Keula osaa niin saattu ottaakin. Pikkusen ylävuottasti olisi enemmän pitänyt ampua. Komia vettä. Tuli teeriä vielä matkan varrella vastaan. Siinä on semmonen 5 tuosta. Sitten sattuu.